stuck in traffic. Don't they know? Don't they know who I am? The Doctor of Poop, that's who I am. Your day and ask you how it is. Why are you being cruel when Meidän äiti tekeekin parempaa ruokaa kuin teidän äiti. Meidän äiti tekee 1000 kertaa parempaa ruokaa kuin teidän äiti. Meidänpäs. Meidän äiti tekee parempaa ruokaa kuin teidän äidit yhteensä. Meidän äiti tekee teidän äitien ruoat. I'm in love with you. Now I know what I should do.